Meillä on erittäin vähän tietoa siitä, miten alle 2-vuotiaan lapsen kehitykseen vaikuttaa median käyttö. Meillä on hyvin vähän näitä sukupolvia vasta kasvanut, jotka on sen parissa kasvaneita, ja me tiedetään kyllä, että semmoiset tietyt toistuvat sisällöt vaikuttaa pienen lapsen aivojen kehitykseen, ja siellä tapahtuu paljon oppimista, aivothan janoaa tietoa, ja kun joku asia toistuu useita kertoja, niin siihen aletaan kiinnittää paljon huomiota. Tämä kuulostaa hirveän hyvältä, mutta nyt jos me ajatellaan sitä kehityksellisestä näkökulmasta, mihin alle 2-vuotiaan pitäisi kiinnittää huomiota. Hänen pitäisi kiinnittää huomiota asioihin, jotka auttaa häntä oppimaan omaa äidinkieltään, asioihin, jotka auttaa häntä tulkitsemaan ihmisten ilmeitä ja tekemisiä, vuorovaikuttamaan toisten ihmisten kanssa. Näitä sisältöjä hyvin harvoin löytyy sieltä median käyttötilanteista. Päinvastoin alle 2-vuotiaskin usein jää yksin sen median kanssa, ja silloin hän muuttuukin tutkijasta ikään kuin tämmöiseksi kuluttajaksi. Eli häneen kohdistuu sieltä tiettyjä sisältöjä, mutta hän ei voi niiden kanssa vuorovaikuttaa. Ja tätä itse pidän kaikkein ongelmallisimpana asiana näiden alle 2-vuotiaiden median käytössä. Kaikkein tärkeintä opittavaa sisältöä ihan pienen lapsen, alle 2-vuotiaan lapsen aivoille tulee vuorovaikutustilanteessa. Siinä, että joku ihminen juttelee lapsen kanssa, vastailee lapsen aloitteisiin, lapsi ehkä osoittaa sormellaan jotain esinettä, ja aikuisen tehtävänä on tietysti kertoa, että mikä se esine on ja mitä sillä tehdään, ja ehkä näyttää sitä lapselle. Tällaisissa vuorovaikutustilanteissa lapsen aivot kehittyy erittäin tehokkaasti. Myös sellaisissa tilanteissa, jossa lapsen kanssa ollaan musiikin parissa, eli yhdessä lauleskellaan tai kuunnellaan musiikkia, nämä on myös erittäin kehittäviä vuorovaikutustilanteita pienen lapsen aivoille. Ja näiden tilanteiden turvaaminen, niiden tuominen siihen arkipäivään on todella tärkeä tehtävä. Ja en soisi median käytön varastavan minuuttiakaan tästä supertärkeästä opettavaisesta ajasta. Pelko on hirveän tärkeä tunne lapsen elämässä, ja jos me ajatellaan perinteistä lastenkasvatusta ennen tätä nykymedian aikaa, niin pelkoahan ruokittiin kertomalla pelottavia tarinoita ja tietysti hyvin tarkkaan seuraamalla lapsen reaktioita, ettei tarina vaan ole liian pelottava, mutta kuitenkin riittävän pelottava, ja tämän pelon kanssa pelaaminen, sen kokeileminen ja testaileminen on ihan keskeinen osa lapsen kasvua ja lapsen oman toimintakyvyn ja rohkeuden kehittymistä. Pelkoa kohti lapsi usein menee, eli hän etsii niitä vähän sellaisia jännittäviä ja kiinnostavia asioita ja pohtii myös pelottavia skenaarioita ja jonain päivänä kyselee myös esimerkiksi kuolemasta tai muista pelottavista asioista. Ja tämän pelon kanssa harjoitteluun lapsi tarvitsee aikuisen kumppaniksi, eli aikuinen tunnistaa omasta lapsestaan, kuinka paljon hän pystyy ottamaan vastaan tätä tietoa ja kuinka paljon hän pystyy kokeilemaan ja siirtymään sinne pelottavalle alueelle ja nopeasti sitten sieltä takaisin. Eli lapsella täytyy olla se paikka, jonne sieltä pelosta juostaan turvaan, ja se on tietysti se aikuisen maailma ja aikuisen läheisyys ja aikuisen ajattelu ja ne sanat, joita aikuinen käyttää, kun hän kuvailee lapselle näitä pelottavia asioita. No nyt jos mennään sinne median maailmaan, niin siellä onkin tällaista yksisuuntaista viestintää. Eli siellä saattaa tulla pelottavaa sisältöä, jota lapsi ei osaa pysäyttää tai hän ei pysty pysäyttämään sitä tai hänen oma itsesäätelynsä ei kerro hänelle, että nyt tämä menee liian pelottavaksi, tämä menee liian nopeasti eteenpäin. Ja jos aikuinen ei silloin ole siinä vieressä, niin silloin lapsi saa liian pelottavaa sisältöä. Silloin olisi hyvin tärkeää, että lapsi pääsee juttelemaan siitä aikuisen kanssa. Hän ei välttämättä osaa kertoa, mitä on tapahtunut tai mitä hän ajattelee siitä pelottavasta sisällöstä, mutta sen pelon kyllä lapsessa huomaa. Ja silloin arkinen tavallinen tekeminen purkaa sitä tilannetta. Voidaan vaikka yhdessä tyhjentää tiskikonetta ja siinä tilanteessa alkaa sitten pikkuhiljaa se tarina sieltä purkautua, että mitä tässä juuri äsken tapahtui. Aikuinen on hirveän tärkeä kumppani lapselle tällaisissa tilanteissa.
vanhemman ei välttämättä mun mielestä tarvitse hirveästi keskustella lapsen kanssa tästä median käytöstä. Et mehän ei keskustella muistakaan valinnoista lapsen kanssa, esimerkiksi lapsen ruokavaliosta harvoin keskustellaan. Me monesti helposti suhtaudutaan lapseen tämmöisenä vähän niin kuin tasavertaisena kumppanina, mutta näinhän se ei tietenkään ole, vaan aikuinen on se, joka tästä tilanteesta on vastuussa ja aikuinen tekee ne ratkaisut, jotka sitten johtavat siihen hyvään median käyttöön.